18, kun läheni, niin ajokorttia myös himoitsi. Itä-Helsingin laiha liuhuletti, opetusluvalla faijansa opetti. Tuli halvemmaksi näin ajokortti, tosin insi piti uusiksi ottaa, kun ajoin mukaan liian kovaa. Paskat enhän tien tulpana tullu olemaan. Tokalla kerralla sit homma himaan. Hesarin rivi-ilmoituksia kun luin, niin tiesin nopeasti mitä teen. Dösällä siitä lähin Mellikseen, siellä jossain ladossa oli autoliike, missä myynnissä vanhoja prätkiä. Suzuki T500, vuosimallia 72, silloin 79 hankin. Huoltsikalla vielä 10 tankkasin, 2 tahtiöljyt myös tsekkasin. Ja sit Porvon tille ja takas Kontulaan. Himaan ajoin, ihan paskan jäykkänä. Olin aiemmin ollut vain mopon sarvissa. No matkasta kyllä hengissä selvisin. Oli fiilis kuin leffassa Easy Riderin. Siitä se alkoi motoristin kesäni. Syksyn räntä satteisiin asti eteni. Jussina tiedossa kunnon kesäreissu. Porukalla lähdettiin Pielisen maisemiin. Muut meni autoillaan kimppakyydillä, mut mä luotin 2-tahti Suzukiin. Suzuki T500, vuosimallia 72. Jo keväällä alleni hankin, Huoltsikalla täytin tankin. Myös 2 tahtiöljyä säiliöön, kello kohti saarta Paalasmaan. Kuutostiellä Parikkalan patsaspuiston jälkeen. Reipasta matkavauhtia Tutkaan ajettiin. Ovelasti ylös Riistatorniin jemmattuun. Onneksi siitä kaikki sakoilla selvittiin. Kiintynyt jo olin korttiini vasta hommattu. Suzuki T500, vuosimallia 72.